Moi, hyvää huomenta. Minä olen Rasmi Tahal ja olen 35-vuotias nainen. On ollut Suomessa nyt 4 vuotta ja aloitin tämän kurssin, aloitin opiskella sairaanhoitajaksi mm, viime vuonna tammikuusta. Ja sen jälkeen työharjoittelu alkoi joulukuusta. Ensimmäinen harjoittelu oli Esperi-hoivakoti Hopeapajussa ja se oli vanhusten hoitotyö ja kotihoito. Mä nautin tuo harjoittelu ja sitten paikka oli hyvä, työ oli vähän helpompi ja työn ilmapiiri oli hyvä, että halusin töitä tänne. Sitten mä sain töitä työpaikassa ja sen jälkeen työskentelenkin Esperi Hoivakodissa vanhusten hoitotyössä. Ja sen jälkeen menin työharjoittelussa Sursuon sairaalaan ja se oli palliatiivinen hoitotyöosasto, palliatiivinen osasto, missä hoidetaan kuolemapotilas. Sielläkin mä opetin niin paljon lääkestä, niin paljon potilaiden tilanteessa, miten arvioidaan potilaan tilanne ja miten hoidetaan. Ja sen jälkeen menin HUSissa mieliterveysharjoittelussa HUS-psykiatrikeskuksessa. Ja siellä oli vähän vaikeampi, koska siellä tarvitsee puhua niin paljon suomen kieltä. Ja se oli minulle vähän haaste, että mulla ei ole niin paljon sanat, miten käytetään mieliterveyssana. Sitten se oli vähän vaikeampi mulle, mutta tänään päivän asti mä oon täydellisesti nautin tämä hoitotöitä ja toivon, että tulevaisuudessakin mä voin kehittää minun suomen kielitaito ja sitten hoitotyön taito ja voi tulla sairaanhoitajaksi hyvä sairaanhoitajana. Kiitos.